Tervetuloa Isaan Finland-verkoille, ja tässä vaimo kokee verkot. Subscribe Isaan Finland. On paljon. Se painaa vähän. Saattaa se olla vaikka siellä. Liisa nosti muutama vuosi sitten, niin neljä saatiin sen. Toivottavasti olisi nytkin kala onnistunut. Se olisi, ne on harvinaista herkkiä. Joo, ei ole. Kyllä se on ihan eri juttu kuin tuolta kaupan tiskiltä ostettu se. Siellä menee tuolta sinne. Setloi, pätloi, gram. Ihan niin. Joo. Kyllä Patrikki menee siihen avannon lähelle. Kyllä kun on vähän aikaa rukkanen pois käestä, niin kyllä ruppee kylmiin. Eilen tuli pohjoisesta. Eilen tuli pohjoisesta. Tuli, joo. Tuli niin jumala. Rami langan pie, sillä se jäykistyy. Tuleeko lisää? Vaihtuuko verkko? Verkko vaihtuu. Joo. Voi laittaa sama niin. Sama. Nyt tulee lisää. Tulee. Matikka on siellä allaalla tuo. Hyvä. On matikka. Joo. Mä en ole nähnyt matikkaa. Ei ole pitkään aikaa. Rumakala, mut hyvä kala. Ja siitä on tosta. Siellä on toinen on. Siika on tuossa alla. Ahven, iso köllikka ahven. Hieno. Lämmenen Aleks Patrikki siihen. Aleksanteri, ole kiltti. Älä mene lähelle sitä. Sitä kun liukastuu, niin ne on... Oikeesti, eikö saa katsoa kaloa? Saa katsoa. Se on. Tästä on... on itku, itku on kuin ennen kuin on autolla kerännyt. Onko tämä toinen päällä? Vaimo, onko tämä päällä, tämä sininen? Aleksanteri käy ottamassa kiinni. Niin, käy ottamassa kiinni. Ota kiinni, siet kohta saa niitä.
Tuo tänne isän luoksen. Tuo tänne ne isän luoksenne. Elä jyry. Nosta. Tuo kauniisti tänne, kun pyydetään. Oo, miten pullukka on. Käyvät komppuamassa, joo, kyllä. Kodat ei pelkää mitään, ihmiset ei kuulua. Työ kerran viikossa kahotte nää. Joo. Mä katson tuolta kaloja. Haluatko katsoa kaloja? Seinäverkkoja, niinkö? Niin kun seinäverkon voi laittaa seinään kiinni. Niin, riimuverkkojahan niitä ei ennen. Me tuon Kupiaisen kanssa yksi päivä juttelin ja satuttiin missä kaupassa. Hän sanoi, että hän on tehnyt 1000 riimuverkkoa tänä talvena. Kaikki mennöi Venäjälle. Menis niin paljon kuin tuossa Porrassa, kun Virtasalamissa kun asuu. On se älytöntä touhuu nämä iso koira mitä on. Kyllä. Se on tämä on elä mene Patrikki sinne avantoon uimaan. Ei täällä ole avanto. Se on avanto. Ja kun tää on ito reikä. Näytäkö koiraan? Miksi koira? Mitä koira? Jatka koira. Siellä alla on palvo pesutieni. Tarvittaako puukkova? Elä mene Aleksanteri sinne avantoon. Joo, oikein. Joo, kahan me, se ei ole yhtään leikin asia, kun se yhden kerran menet sinne. Niin, mä oon lattu. Niin. Ei tottele en. Ei tottele. Niin, se on. Se on sitten, pitäis se on kahville sitten. Naru hei, kaasu jala alta vein on naru kulki sillä hei. Ja alle siinä seisot vaimo ihen narun vielä. Mitä haittaa? Sieltä kulkee.
viima kanssa sen jäävyttää. Joo, viimahan se tekeekin. Se moninkertaistaa sen pakkasen. Joo. Joo, kyllä. Niin, se on kova tuuki, mitä silloin on ollut. Se eilen näytti 16 kyllä, vaikka se puree puu. Joo, ja tänään se päivän mittaan pitäisi laskea jo plussan puolelle no, sitten no, ilin no, vessaan. Rukkanen jää. Meillä on painuva alas tuon naru ensin. Se on niin kiässä. Tää verkko, naruhan painu, mutta jääkö se tuohon kiinni? Ikävä keppi rakennus sieltä tuohon kiinni. Se on hyvä, jotta ei ihan tarvitse turhan takia aio juvaltakaan tän. Kaksi viikkoa ja hauki, eikö sulla kolme kautta? Kolme kautta. Viime reissu. Ja tällainen verran verran. Niin se, monta se sanoit on? 12. Kolme. Joo. Ja verkkoja on, tässä on tuota niin 12. No, jos joka verkossa olisi kaksikin kalloa, niin sehän olisi mukaan. Niin, tähän on aina mitään. No työhän vähän väliähän työ meillekin keväästä ja tai sitten pitkin talvea jo syksylläkin tuu. Paras reissu oli tuu pönttön täyttä. Jaa. Siihen joku kala soppi. No siihen soppi. 40 on ahvenia, tuolla se ja isompi. Joo. No jo sen kokoisia ahvenia, niin ne jo vettää filleeksi noita. No niin, minä katkaisen nytten tämän.